sivutilojen tavoitekustannuksen korottamista. Kiitos. Valtuutettu Keronen. Kiitos, puheenjohtaja. Nuorena luulin, että politiikka tarkoittaa yhteisten asioiden hoitamista. Nykyään kun mä oon vanha ja kurttunen, niin mä tiedän, että se tarkoittaa vain toisten rahojen tuhlaamista. Lähes joka ikinen kerta, kun mä tuun tänne, mä oikeasti yllätyn siitä, että miten tyhmiin asioihin sitä ihmiset pystyy rahaa käyttämään. Mutta tämä miljoonan pukukoppi kyllä vei ihan heittämällä voito. Miettikää, että ollaan 13 vessaa. Kelaatkaa, että siellä käy 13 tyyppiä samaan aikaan paskalla. Tällä rahalla saisi ihan heittämällä vaikka oma kotitalo. Toki on pikkusen tyhmää verrata oma kotitaloa pukukoppiin, koska oma kotitalolla on paljon korkeammat kriteerit, sen rakentaminen on paljon, paljon vaikeampaa. Siis kelatkaa tätä miljoona euron pukukoppia kaupungissa, jossa lakkautetaan kouluja sen takia, että meillä ei ole rahaa siihen. Näitä kuluja on todella helppo laskea. Puolet tuosta massista menee suoraan perustuksiin. No, rakennetaan tuo muutama sata metriä eri suuntaan. Ei sillä, että rakennetaan mäkeen mesta, jonne on pakko päästä pyörätuolilla. Hyvä idea. Meidän ei todellakaan pidä tuhlata toisten rahoja. Meidän pitää säästää niitä. Tähän Oittaan koppiin on jo varattu 800 tonnia. Ei kasvateta sitä summaa. Kannatan Hannu Järvisen ehdotusta. Kiitos. Vain ohimennen. Päähuomion keskittyessä ilmastoon ja urakoitsijoiden diversiteettiin. Päähuomion tulisi kohdistua pääasiaan. Kustannukset ja tarkoituksenmukaisuus on kuitenkin se ongelma, jonka suhteen Vantaan lähihistoria on synkkä. Patioon eli Tikkurilan suurterassiin ja Hakunilan urheilukenttään on hukattu isoja rahoja. Listaan voidaan nyt lisätä esimerkiksi Ilolan koira-aitaus, jonka rakentaminen on aloitettu. Budjetti oli alun perin 500 000, mutta kohun myötä se saatiin viilattua 430 000 euroon. Kustannuksia voi edelleen pitää kymmenkertaisena koirapuiston markkinahintaan verrattuna. Esimerkkejä riittää paljon enemmän kuin mitä tässä voi luetella. Kilpailutuksessa on vakavia ongelmia. Myyrmäen tapahtumapuiston kilpailutus oli tarkoitus järjestää 23 vuoden loppuun mennessä. Asian tiimoilta onnistuttiin järjestämään 17 kokousta, mutta kilpailutusta ei saatu silti käyntiin. Räikeimpänä laiminlyöntinä on A-kumppanit Oy:ltä tehdyt hankintalakia rikkovat ostot 3,75 miljoonalla eurolla 6 vuoden ajan, ilman kilpailutusta ja jopa ilman sopimusta. Tilanne ei ole kyseisen yrityksen vika. Järkyttävintä asiassa on julkisuuteenkin asti tullut tieto, että sisäisen tarkastuksen raportti julkaistiin vuosi sitten vain kaupungin valikoidulle eliitille, joka esti raportin julkaisemisen hallitukselle ja konsernijaostolle. Jos näin on, niin asiaa varmasti kiinnostaa muuallakin kuin tässä salissa. Kilpailu- ja kuluttajavirasto on jo aloittanut tutkinnan asian tiimoilta, ja mainehaittojen lisäksi lienee vähintään sakkoja kaupungille luvassa. Kiitoksia, valtuutettu Milla Tekhan. Joo, kiitos puheenjohtaja. Hyvä, että resursseja ja tarkastajia on nyt lisätty, mutta kyllä on pakko sanoa, että olen pettynyt kaupungistrategian ja johdon toimialan kuntademokratian palvelualueen vastaukseen koskien ulkoisesta kilpailuselvityksestä. Olen myös pettynyt, että tätä aloitetta kannatti vain muutama valtuutettu perussuomalaisten lisäksi. Vastauksessa kehuttiin sisäisen tarkastuksen ammattitaitoa ja osaamista. Se on kyllä viime aikoina näkynyt uutisissa jatkuvasti. Tuossa valtuutettu Järä jo luettelikin niitä. Patio, Hakunila, urheilukenttätapaus, Myyrmäen tapahtumapuisto, kilpailutus, A-kumppani, Kuusijärvi, sauna, Ilolan, 500 000 koira-aitos ja niin edelleen. Myös vastauksessa todettiin, että ulkopuolisen toimijan tilatessa tulisi kustannukset olemaan 10 000 euroja. Sehän ei ole yhtään mitään verrattuna mahdolliseen saatuun hyötyyn. Korruptio rakastaa olla näkymättömissä. Niin kauan kuin näihin kilpailutusväärinkäytöksiin ei puututa kovalla kädellä, niin kauan se jatkuu. Muistutan vielä valtuutetuille, että hiljaisuus on hyväksymisen merkki. Kiitoksia. On saatava korruption vastainen toimintaohjelma. Useat perussuomalaisten valtuutetut allekirjoittivat tämän aloitteen ja kiitos siitä.
Mutta se, että nyt näissä hankinnoissa ja ostoissa, että kaupunki toheloi niissä ja sen takia hinnat nousevat, niin se on eri asia, kuulkaa, kuin korruptio. Me emme ole missään siis Ukrainassa tai Venäjällä, jossa siis hinnat esimerkiksi julkisissa hankinnoissa saattavat nousta sen takia, että siellä virkamiehet tai poliitikot panemat omiin liiveihinsä sitä julkista rahaa. Ei meillä sellaista nyt kuitenkaan tapahdu. Meillä on huonoa kilpailuttamista kyllä, ja siitä nämä julkisuudessa käsitellyt monet tapaukset, jotka ovat täälläkin olleet esillä, ovat osoitus. Mitä tulee sitten tarkastuslautakunnan rooliin? Niin kuten tiedätte, niin kuntalain mukaanhan valtuutetulla on oikeus saada kaikki ne tiedot, jotka tarvitaan hänen niin kuin näiden tehtävien hoitamiseksi. Mutta kuntalain 124 pykälä toteaa vielä, että salassapitosäännöstenkin estämättä tarkastuslautakunnalla on oikeus saada kaikki ne tiedot, joita se tarvitsee tarkastustoimintansa suorittamiseen. Eli kaikki myöskin salaiset tiedot saadaan tarkastuslautakuntaan. Sellainen ajatus siitä, että siellä jotenkin vaan siunattaisiin ja hyväksyttäisiin kaikki toiminnat, se ei kyllä pidä paikkaansa. Mitä tulee sitten siihen, että jos näitä havaintoja on tehty paljon, niin onko silloin jotenkin sisäinen tarkastus epäonnistunut? No voidaan tietysti kysyä, että jos poliisi esimerkiksi kadulla huomaa paljon ylinopeustilanteita ja sakottaa niistä tai huomauttaa niistä, eli saa niin kuin näitä nopeusrajoitusten rikkojia kiinni, niin onko poliisi silloin epäonnistunut? Ei poliisi silloin ole epäonnistunut, vaan nimenomaan onnistunut siinä työssään tässä käräytössä.